No niin, hyvää päiväarvon katselijat, ja tällä kertaa olisi taas yllätys pelailua luvassa. Ja valitettavasti tällä kertaa en ole nyt sitten saanut tässä välissä yhtään mitään paketeista, joten ei ole mitään kivaa näytettävää. Mutta käydään nyt kokeilemassa täältä vaikka yksi setti, josko sieltä sitten saatais sitä pakettipullisisältöä tähän videoon. Tästä nyt sitten auki. Jännitys tiivistyy ja saamme, se on tää toinen pelaaja, 80 Ferlandi. Ai niin, sitten perinteiseen tapaan käydään katsomassa tiimi, vaikka mä en oo kyllä nyt vähän veikkaan, että sitten viime videon se ei ollut muuttunut sitten tippaakaan, mutta käydään tarkistamassa. Ykköskenttä muistaakseni sama, taitaa olla ihan täsmälleen samanlainen tiimi kuin viimeksi, siinä ei siis mitään ihmeitä esittelemisiä taida olla. No, ei kai siinä sitten muuta kuin rivalssipeliä kohti. Aha, se ei kauaa kestänyt sitten, mitä lie tuli, mutta luultavasti tosta ei nyt paljon mitään hyötyä mullekaan ollut, kun tilanne 0-0 ja peliä ei hirveesti ole pelattu, niin luultavasti siitä ei voittoa. No ei, saatiin mennyt siitä ainakin pisteitä. Saatiin me siitä voitto. 770, no ne on voiton pisteet kyllä sieltä. No, se oli harvinaisen helppo tällä kertaa. Mutta no, en sentään niin tyhmä ole, että lopettaisin videon tähän ja pistäisin tämmösen YouTubeen. No, mennään nyt siihen toiseen otteluun sitten. Nyt siitä ja kyllä. Kukas se siellä oli? No sehän on itse Philip Forsberg. Selänne painaa sieltä hienon laukauksen ja sinne tulee sitten reboundi takatolpalle ja ei siinä kauaa mennyt, kun 1-0 johtoon päästiin. No. Nyt ei. Nyt ja sieltä kyllä. Ai että. Gretzky taas oikeaan aikaan oikeassa paikassa. Ja sieltä kyllä. Trottier nousee maalin kulmalle. Taisi olla Höppenmaieri syöttämässä siellä. Ai, ikävä ohjaus sieltä sitten tuli. Ei hitto, miksei mä saanut oikeeta tyyppiä haluttu. Voi veljet taas, nyt pitää taas ottaa pelistä kiinni, ettei tässä nyt taas käy klassisesti. Hitto, nyt kyllä nyt menee ikävästi. Ymmärrän, mitä tässä aina käy, kun yhtäkkiä sitten kun menee hyvää johtoa, niin vastusta alkaa saamaan niitä maaleja, niin mä pirustin, että se on enää yhden maalin johto. Ei ollut kauaakaan, kun se oli 3 maalin johto. Nyt siellä. Ei hyväksytä varmaan. Luulen, että on maalivahin estäminen, että se vähän näyttää. Ja se oli. No eikö millään nyt maha jäädä kiekko. No niin, näin siinä käy. Vastustaja tulee tasoihin, kun ei millään saada sitä kiekkoa sitten pois. Niin. Ei tässä nyt taas käy klassisesti. Tämä on taas klassinen. Tässä taas käy näin. Hei, perse kuvut väärä. Nyt ei. Se on lauo. Hitto kun ei laukonut vaikka kuinka yriti. Nyt ja sieltä kyllä, mikä kuvio. Loistava alivoimahyökkäys. Ja sieltä, ai että. Ossi pääsee hyvälle paikalle eikä erehdy. Se on taas 2 maalin johto, mutta nyt hitto, nyt te pitäis oikeesti pitää sitä kiinni.
Ai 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 ai. Nyt ei. Ylivoimaa sitten loppuajaksi vastustaa näköjään otti aika lisän tähän paikkaan. Ja siitä lopullinen niitti. Ja kukas muukaan asialla kuin itse kultainen Trottier. Ai ai ai, vastustaja saa vielä sieltä sitten syötettyä 5,3 sekuntia ne loppua maalin kulmalle, mutta onneksi tässä nyt on vielä toi kahden maalin johto ja kyllä epäilen, että ei saa enää sitä kahta maalia tehtyä. Niin kuin ei saakaan, se oli siinä. Saatiin onneksi nyt sitten rakennettu se kolmen maalin johto takaisin, joka taas oli ehkä alkamassa sulamaan, mutta ei onneksi tarpeeksi ajoissa. Silloin kun vastustaja teki 3-0 tai 3-3, niin ajattelin, että se on kyllä nytten menoa. Noin on käynyt niin monta kertaa aikaisemminkin, kun on mennyt kunnon johto ja se on sitten sulanut ja momentumi on kääntynyt. Mutta tällä kertaa saatiin kuitenkin käännettyä kelkka takaisin raiteille ja se on hyvä juttu se. Sieltä 950 pistettä ja silleen. En kyllä nyt en muista milloisin viimeksi videolla hävinnyt. On siitä jokunen pelailuvideo aikaa. Ihan niin kuin rehellisesti sanottuna, niin jostain syystä näitä nyt on voittoja sattunut justiinsa sopivasti tulemaan, koska mähän en nauhoita uudestaan näitä, jos sattuu tulemaan häviö. Sen verran laiska on, että vaikka häviö tulee, niin se menee tupeen, että en mä millään niin kuin hakemalla hae mitään voittopelejä, jotka mä sitten tällaisiksi videoiksi tekisin, koska en näe siinä mitään niin kuin järkeä siinä mielessä, koska en mä nyt mikään huippupelaaja ole. Niin ei mulla mitään järkeä, mitään omaa taitotasoa, niin jotenkin täällä pullistella, mutta hienosti on nyt mennyt pelit ja mitäs mun piti sanoa vielä. Niin sitä, että siis tosta vielä häviöstä, että kyllä niitä häviöpelejä on kyllä vähän ikävä editoida sitten, kun niitä sitten kattoo niin monta kertaa uudestaan siinä editoidessa, että kyllähän se on vähän suolaa haavoihin hieromista, mutta pienempi vaiva sekin on, kun kuvata täysin uusi peli. Mutta joo, tämmöstä tällä kertaa. Jos tykkäät videosta, niin paina toki tykkää nappia ja tilaa kanava. Nähkäämme ensi videossa. Se on moro.